Tervehdys kaikille munkin puolesta. Hienoa olla täällä tänään väliarvioinnin parissa. Tämä on ollut mulle yksi tärkeitä etappeja uralla, koko tapaturmapuolen kautta aloittaminen, niin tosi hienoa olla täällä nyt tänään kuulemassa, että itse asiassa työllä on ollut merkitystä. No niin, mutta itse asiaan. Eli mä nykyään työskentelen THL:ssä sellaisessa yksikössä kuin tupakkarahapelit ja riippuvuus. Ja siellä nyt vedän erityisesti näitä päihdehaittojen ehkäisyasioita, ehkäisevän päihdetyön asioita. Koordinoin siellä sellaista kansallista ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmaa. Ja siitä näkökulmasta mä nyt tänään aion vähän enemmän kertoa ja ottaa tätä tapaturman näkökulmaa sitten sieltä. Eli ensinnä lähden vähän liikkeelle siitä, että mitä ne lasten ja nuorten päihdehaitat on. Muutamia asioita nostan sieltä esiin. Täytyy heti sanoa, että mä jätin rattijuopumukset pois, koska mä odotin, että Inkeri niistä kertoo, mutta että te tiedätte, rattijuopumukset on yksi niistä päihdehaitoista, ja siellä tosiaan taustalla on niin alkoholia kuin huumeita ja sekakäyttöäkin. Mutta siihen lyhyt katsaus, että missä mennään nyt, mitä meillä on, mitä me ollaan itse asiassa jo vähän saavutettukin, ja mitä haasteita siinä on erityisesti. Ja sitten mä otan loppuun tällaisen katseen tulevaan, että miten me sitten tulevaisuudessa kohti vaikuttavaa ehkäisevää päihdetyötä päästään myös lasten ja nuorten kohdalla. Mutta ensin siihen, missä mennään nyt. Eli myös lasten ja nuorten kohdalla alkoholi on niin kuin yksi keskeinen edelleen käytettävä päihde. Ja se, mistä yleensä lähdetään puhumaan, niin on se, että kuinka paljon kulutetaan alkoholia. Sehän on suoraan yhteydessä myös niihin haittoihin, ne on todettu. Tapaturmien osalta erityisen tärkeää on humalajuominen ja miten se on itse asiassa kehittynyt tässä viime vuosina. Tässä on nyt graafit ESPAD-tutkimuksesta, joka tehdään 15-16-vuotiailla. On tämmöinen kansainvälinen tutkimus ja tämän vuoden alussa julkaistiin nyt uusimmat tulokset, joka aineistosta tuli viime vuoden aineistosta. Ja käytännössä tästä nyt nähdään, että viimeisen 20 vuoden aikana niin tytöillä kuin pojillakin humalajuominen on vähentynyt merkittävästi. Ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että viimeisen 30 päivän aikana itsensä humalaan on juonut noin neljännes pojista ja noin viidesosa tytöistä. Sitten siellä on tietty joukko, joka juo itseään humalaan useasti sen kuukauden aikana, eli tuo punainen katkoviiva. Pojista noin vajaa 10 ja tytöistä 6%. Ja tuossa Ulla toi nyt jo esille aikaisemmin aamulla, että itse asiassa tämä kehitys ei kuitenkaan ole kaikissa ryhmissä mennyt samalla tavalla, että meidän pitää pitää mielessä erityisesti tässä kohdin nyt ne terveyserot, hyvinvointi- ja terveyserot, että se kouluterveyskyselyn tulosten mukaan, mitä nyt syksyllä julkaistiin, niin tosiaan siellä on havaittiin, että jos vanhemmilla on matalampi koulutustausta tai jos on masentuneisuutta nuorella itsellään, niin silloin itse asiassa niin alkoholin käyttö kuin humalajuominen on yleistynyt. Että tämä pitää mielessä, kun me puhutaan näistä haitoista myös. Ja tässä on myös, me ei pidetä, vaikka on saavutettu hyviä tuloksia, että me ollaan päästy alaspäin, niin meillä on vielä tekemistä. Että 15-16-vuotiaiden niidenhän ei pitäisi periaatteessa juoda lainkaan. Ja me ollaan nyt kansallinen tavoite asetettu, että WHO:n kansanterveysohjelman tavoitteisiin päästäisiin, jos, eli siinä on määritelty, että pitäisi 10% vähentyä tavoite tai alkoholin kulutus, niin nuorten kohdalla se tarkoittaisi sitä, että me oltaisiin tuossa 15% 2025. Ja mä hiukan halusin niin kuin herätellä teitä. Toki te tiedätte, että miten monin tavoin se alkoholi saattaa näkyä siellä kunnassa. Tässä on mitä alkoholin käyttö ja siihen liittyvät haitat, miten monilla tavoilla ne on siellä arjessa näkyy myös lasten ja nuorten kohdalla. Meillä on aika aktiivista alkoholimainontaa, se rehottaa siellä kunnissa monissa paikoissa, myös mitkä on lasten ja nuorten ympäristöjä.
Meillä on ikärajavalvonnassa vastuullisessa anniskelussa ja alaikäisille alkoholin välittämisessä haasteita, ei piitata eikä siihen puututa. Meillä on riskikäyttöä, sitä ei tunnisteta eikä ole apua tarjolla. Ja perheissä ja julkisilla paikoilla koetaan turvattomuutta ja alkoholin käytön aiheuttamaan myöskin välinpitämättömyyttä. On rattijuopumuksia, on ilkivaltaa, epäsiisteyttä ja yksinäisyyttä. Eli monin tavoin alkoholi siellä näkyy siellä kunnassa. Ja tässä me nyt ollaan Ikävälän kunnassa. Ikävälän kunnassa kaupungintalolla ei osata tehdä päätöksiä, jotka mahdollisesti tukisi näiden haittojen vähentämistä. Ja siellä kuitenkin siellä kaupungintalolla on ne ratkaisun avaimet monesti sitten siihen, että miten kuntapäättäjät ottaa esimerkiksi nämä asiat esiin kunnan toiminnan ja talouden suunnittelussa, miten asiat viedään hyvinvointikertomusten osaksi, miten sitä työtä tehdään suunnitelmallisesti siellä paikallistasolla kaikilla hallinnon aloilla. Kaikki lähtee johdosta. Mutta olemme saavutettukin jotain. Tässä on ikärajakontrolliin liittyvä kuvio myöskin siitä ESPAT-kyselystä. Edelleen meillä toki on skarpattavaa, eihän ne muuten edes joisi itseänsä humalaan, jos ne ei saisi sitä alkoholia käsiinsä. Mutta että tässäkin on tapahtunut vuosien saatossa positiivista kehitystä. Siellä on suurin haaste meillä edelleen on niin kuin sosiaalinen saatavuus alkoholin. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että alkoholia saadaan sisaruksilta kavereilta, joka on tuo yleisin punainen käyrä tuolla. Noin puolet viime käyttökerralla käytetystä alkoholista on saatu sieltä. Toinen haaste on edelleen koti. Siellä on, saadaan joko äidiltä ja isältä, joko he ostavat itse tai he tarjoavat. Tai sitten kotoa otetaan vaan alkoholia. Siellä nyt on, se on oikeastaan yksi ainoa käyrä, tämä äidin ja isän alkoholin tarjoaminen, että se on lisääntynyt nyt tässä viime vuosien saatossa. Muut käyrät onkin oikeastaan mennyt nätisti alaspäin. Mutta se kaikkein, niin kuin, mistä mä iloitsen tietysti eniten, on se, että tuolla vähittäismyynnin ja ravintolasektorin puolella niin on oikeastaan kiristynyt vahvasti. Eli tämä niin sanottu saatavuus sitten näistä eri ympäristöistä. Eli nuo siniset käyrät tuolla ihan alimpana. Siellä mennään prosentin pinnassa. Eli käytännössä hyvin vähäistä on se saatavuus tämän kyselyn mukaan sieltä. Mutta meidän täytyy kuitenkin muistaa, että kun tätä asiaa on myös, meillä on semmoinen pakkotoimintamalli, ja sitä, niissä kunnissa, missä sitä pakkotoimintamallia on sovellettu, niin siellä on tehty tällaisia ostokokeita vähittäismyyntiin. Ja nyt ihan tässä syksyllä testattiin myös ravintolapuolellekin yhdellä paikkakunnalla. Niin niissä kaikissa kuitenkin näkyy se, että ne ostokokeet toki tehdään 18 vuotta täyttäneiden nuorten toimesta, koska eihän me haluta rikkoa lakia, eikä kunnatkaan halua rikkoa lakia, mutta että ne on kuitenkin hyvin nuoren näköisiä ihmisiä, jotka käy testaamassa. Eli heiltä pitäisi periaatteessa kysyä paperit. Niin näissä ostokokeissa on havaittu itse asiassa, että kyllä sitä alkoholiakin edelleen saadaan. Et tiukointa tämä kontrolli, ikärajakontrolli on näiden ostokokeiden mukaan Alkossa, jossa kieltäytymisprosentti liikkuu no kunnasta riippuen 80-90%, mutta vähittäismyynnissä on edelleen haasteita, erityisesti huoltamoilla ja pienillä kioskeilla. Toinen näkökulma, minkä mä haluan nostaa esiin näistä haitoista, niin on tämä vanhempien päihdeongelmat. Miten ne heijastuu itse asiassa monin tavoin lapsen hyvinvointiin ja turvallisuuteen. Tästä on nyt juuri muutama viikko sitten ilmestynyt loistava uusi kirja THL:ltä, kun sukupolvien sillat ja kasvamisen karikot. Vanhemmat, lapset ja alkoholi. Suosittelen perehtymään, löytyy verkosta. Tuossa on linkkikin, tai siis lähden viitekin siihen alla. Mutta tässä tuoreessa tutkimuksessa on yksi artikkeli, jossa tarkasteltiin rekisteriaineistojen perusteella vuonna 2002 syntyneitä lapsia 7 vuoden ajan. Ja sitä, miten vanhempien päihdeongelmat vaikuttaa heidän joutumiseensa sairaalahoitoon eri syistä.
Ja kuten tästä kuviosta näkyy, niin hyvin paljonhan ne vaikuttaa ihan kaikkiin sairaalahoidon syihin. Eli suurin riski käytännössä on niillä lapsilla, joiden vanhemmilla on ongelmia niin alkoholin kuin huumeidenkin kanssa, eli molempia näitä. Ja muistettavaa tässä yhteydessä on myös se, että vanhempien päihdeongelma on yhteydessä myös mielenterveyden ongelmiin ja haitalliseen alkoholin käyttöön sitten myöhemmin nuoruudessa. Eli saattaa olla, että tässä lapsuusvaiheessa ei välttämättä näykään mitään ongelmia siinä lapsen hyvinvoinnissa ulospäin, mutta sitten nuoruusiässä, kun sitä alkoholin käyttöä aletaan kokeilemaan, niin siinä vaiheessa sitten ne alkaakin aktivoituvat ne ongelmat sitten. Eli jos me katsotaan siinä nuoruusiässä, niin niillä, joilla vanhemmilla on ollut päihdeongelmia, niin lapsella on 1,5-kertainen riski mielenterveyden ongelmiin ja 2-kertainen riski haitalliseen päihteiden käyttöön. Sitten tässä on kuolemansyytilastoista. Äsken tuossa puhuttiin alkoholimyrkytysnäkökulmasta ja myrkytysnäkökulmasta laajemmin, niin tässä on nyt oikeastaan niin kuin päihdeehtoiset tapaturmat, itsemurhat ja väkivalta, eli vähän laajemmin. Ja nyt tein tällaisen hyvin karkean vertailun vuosiin 2009, 2011 ja 2012, 2014 ja katsoin, että kuinka iso osa tapaturmista esimerkiksi on ollut kumpanakaan näinä ajanjaksona niiden taustalla sitten näkynyt päihteet. Ja ilokseni huomasin, että positiivista vaikutusta näyttäisi olevan näissäkin. Eli se, mikä tuolla näkyy noissa kulutuskäyrissä, se lasku, niin kyllä se näkyy näissä haitoissakin. Sitten sinne tulevaan. Se, mikä tässä nyt on tullut jo muutamassa puheenvuorossa esiin, ja mitä mä äskenkin sanoin tuosta, että se kulutus on suoraan yhteydessä niihin haittoihin, niin se pätee myös lapsiin ja nuoriin. Kaiken kaikkiaan ehkäisytyön ja haittojen vähentämisen kivijalkana on WHO:n globaalin alkoholistrategian kustannustehokkaimmat niin sanotut best buys-keinot. Ja ne on alkoholiveron korottaminen tai nostaminen, saatavuuden sääntely ja mainonnan rajoittaminen. Ja nyt me ollaan tilanteessa tosiaan, missä ollaan suunnittelemassa yhden näiden kivijalan vähän huojuttamista Suomen tasolla. Ja se, mitä mä haluan tässä tuoda esiin, että meidän pitää huolta näistä kivijaloista tulevaisuudessakin. Ja mä todellakin kannustan kaikkia ottamaan kantaa siihen alkoholilain uudistuksen hallituksen esitykseen, mikä nyt on tullut sinne STM-verkkosivuille tämän viikon alussa. Jos me halutaan pitää huolta näistä hyvistä trendeistä, mitä näkyy näissä päihdeehtoisissa tapaturmissa esimerkiksi, niin se edellyttää, että meillä on nämä kivijalat pystyssä. Ja jos niihin tulee hirveästi heikennyksiä, niin tietysti ne heijastuu myöskin näihin tilastoihin. Mutta näiden kivijalkojen lisäksi, niin me nojataan tietysti niihin ehkäisevän päihdetyön keinoihin, jotka on sitten hieman niin sanotusti pehmeämpiä keinoja kuin sitten mitä tässä on. Mutta näistä kokonaisuutena tulee se tehokas ehkäisevä työ ja haittojen ehkäisytyö. Se, mikä meillä nyt ehkäisevän päihdetyön saralla on uutta tai kohtalaisen tuoretta vielä, niin meillä on uusi ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelma, joka viime joulukuussa lanseerattiin työn tueksi. Ja se ohjelma antaa suuntaviivat käytännössä tulevien vuosien ehkäisevälle päihdetyölle. Ja sen tarkoitusten koko ohjelman on toimia tämän ehkäisevän päihdetyön järjestämistä koskevan lain käyttöohjeena. Ja ohjelma on laaja. Se on suunnattu erityisesti ehkäisevän päihdetyön toimijoille eri hallinnonaloilla ja kolmannella sektorilla kunnissa ja alueilla, mutta myös tänne kansallisen tason toimijoille, meille kaikille. Ja ajatus on tässä ohjelmassa, että ehkäisevä päihdetyö kuuluu kaikille, kaikilla sektoreilla. Ja ohjelmassa on kaiken kaikkiaan tunnistettu 6 painopistettä, joiden saralla tehtävän työn avulla on ajateltu, että tämä ehkäisevä päihdetyö voi olla kattavaa, vaikuttavaa ja kustannustehokasta.
Ja tarkoitus on, että työtä tehdään tosiaan kaikilla 6 toimialueella ja painopisteen alla, jotta se saavuttaisi mahdollisimman paljon tuloksia. Se, mistä nyt, mikä on kaiken perusta, niin on se, että meillä on tietyt rakenteet olemassa ehkäisevälle päihdetyölle niin valtakunnan alueen kuin paikallisenkin tasolla. Ja se uusi laki, mikä meillä nyt on, niin tietysti edellyttää tiettyjä rakenteita sinne paikallistasolle ja myös alueelle. Tällä hetkellä keskeiset toimijat lain mukaan on, että ehkäisevää päihdetyötä tehdään niin kunnassa, mutta että nyt sitten sote-lakiuudistus on viemässä sen ehkäisevän päihdetyön myös sinne maakuntatasolle. Eli tulevaisuudessa toimijoita tulee olemaan sitten lisää toivottavasti siellä maakunnassakin. Ja sitä me yritetään nyt rummuttaa. Toinen asia, mitä korostetaan ohjelmassa, on se, että näistä haitoista, mitä alkoholiin esimerkiksi liittyy, niin niistä tulisi viestiä tutkittuun tietoon perustuen, jotta yksilöt pystyisivät tekemään fiksuja valintoja oman alkoholin käyttönsä suhteen, mutta toisaalta myös se, että nämä yksilöt ymmärtäisivät sen, että minkä takia me esimerkiksi tarvitaan niitä tiukkoja saatavuuden sääntelyn toimia, jos me halutaan saada aikaan muutoksia meidän alkoholikulutuksessa. Tällä hetkellä tuntuu, että kansalaisilta ei välttämättä sitä ymmärrystä aina löydy. He eivät näe, että mitä on sen taustalla, jos vapautetaan esimerkiksi kauppojen aukioloja. Mitä merkitystä sillä voi olla saatavuudelle. Ja mitä yhteyttä taas saatavuudella on kulutukseen ja haittoihin. Sitten nämä, mitkä olen tähän punaisella merkinnyt, niin nämä on nyt oikeastaan sellaisia, mitä mä tänään aion puhua tarkemmin. Eli se, että meillä on riskikäyttöä ja haittoja, että ne tulisi tunnistaa varhaisessa vaiheessa ja tukea tarjota myös varhaisessa vaiheessa. Toinen on, että meidän pitää yhteisötasolla tehdä töitä sen eteen, että me saadaan esimerkiksi alkoholilaki, ehkäisevän päihdetyön laki, toteutumaan suunnitellusti siellä paikallistasolla. Ja haittojen ehkäisyä lähiyhteisöissä, eli käytännössä oppilaitoksissa, varhaiskasvatuksessa, työpaikoilla, vapaa-ajan ympäristöissä ei voida lainkaan vähätellä, se on erittäin keskeisessä asemassa. Ja kaiken tämän läpileikkaava on se, että ammattilaisten täytyy olla riittävästi osaamista ehkäisevästä päihdetyöstä ja ymmärrystä sen vaikutuksista. Näihin kaikkiin liittyen me ollaan annettu ohjelmassa tavoitteet ja kehittämiskohteet ja ajatuksella, että mitä jo tehtävää työtä voidaan tehostaa. Jos mä lähden rullaamaan nyt näitä pikkuhiljaa läpi, että mitä tässä on sitten näiden 3 alla erityisesti, jota on lasten ja nuorten osalta nostaisin esiin, niin riskikäytön ja haittojen varhaisen tunnistamisen osalta sitä pitää edelleen edistää vahvasti lasten ja nuorten palveluissa. Erityisesti mä oon nostanut esiin lasten neuvolan, jossa tehdään aktiivisesti audittia, mutta sen roolia ei voida niin kuin vähätellä. Eli sillä on tosi merkittävä rooli just tähän kodin turvallisuuteen. Toinen on koulu- ja opiskeluterveydenhuolto. Siellä ADSUME ja AUDIT, kyselyiden käyttöönotto aktiivisesti niin nuorille kuin sitten heidän vanhemmillekin osana laajoja terveystarkastuksia. Tässä on erityisesti vielä skarpattavaa vanhempien osalta. Toinen näkökulma on tämä, mikä nyt tuli jo esiin aikaisemminkin tuossa esityksissä, niin että tätä tukea tulisi tarjota ajoissa syrjäytymisen ehkäisemiseksi ja elämäntaitojen vahvistamiseksi. Siihen on useita toimintavalleja tunnistettu jo, joilla niin kuin on merkitystä, jotka on todettu vaikuttaviksi. Ja näistä nyt erityisesti nyt tietysti toimiva lapsi- ja perhetoimintamalli ja voimaperhetoimintamalli keskittyy toinen ensin mainittu siihen, että näillä, joissa on tunnistettu vanhempien päihteiden käyttöä päihdeongelmia, niin siinä myöskin otetaan lapsi huomioon sitten näissä tilanteissa ja tuetaan sitten perhettä kokonaisuutena. Voimaperhemallissa taas puolestaan Turun yliopistossa kehitetyssä mallissa huomioon siinä, että miten ehkäistään käytöshäiriöitä, joiden on sitten todettu kyllä olevan yhteydessä alkoholin ja päihteiden käyttöön. Eli siinä tuetaan esimerkiksi lastenneuvolayhteistyöllä vahvasti nettiperustaisesti vanhemmuutta positiivisessa mielessä.
Etsivä nuorisotyö ja nuorten työpajat, erittäin tärkeitä. Varsinkin kun mä mietin esimerkiksi noita myrkytysten ehkäisykeissejä, että mistä me saadaan kiinni niitä tapauksia ja miten me voidaan sinne levittää tietoa siitä, että miten näitä saadaan ehkäistyä. Time out mainittiinkin tuossa jo aikaisemmin. Ja sitten myöskin tuo viimeksi mainittu alle 25-vuotiaan rattijuopumuksesta kiinni jääneen päihdetilanteen arviointi ja ohjaustukea, eli tieselväksi malli on mainittu, sen edistäminen, mutta sitten myöskin huumausaineiden käyttörikoksesta ensimmäisen kerran kiinni jääneelle alle 18-vuotiaalle tulisikin järjestää puhuttelu, tai pitäisi käyttää sitä käytäntöä ja ohjata myöskin sieltä puhuttelusta tarvittaessa tukea. Eli monia keinoja ehkäistä syrjäytymistä ja sitä kautta myös päihteiden käyttöä. Pakkatoimintamallista, mä en tiedä kuinka tuttu tämä ehkä teille kaikille on, mutta siinä nyt idea on tosiaan rajoittaa paitsi alkoholin, niin myös tupakka- ja nikotiinituotteiden ja rahapelien saatavuutta paikallistasolla, eli tehdä ne lait eläväksi siellä kunnassa. Ja tässä nyt tietysti keskeisessä asemassa on ikärajavalvonnan tiukentaminen ja se, että kieltäydytään myymästä ja anniskelemasta selvästi päihtyneille siellä ravintola- ja anniskelupuolella. Ja idea on, että siinä vahvistetaan työtä siellä paikallistasolla ottamalla alkoholi- ja tupakkavalvonta sekä poliisi vahvasti mukaan siihen paikallistason työhön. Se tarkoittaa esimerkiksi tehovalvontakampanjoita, festareiden ennakkopalavereita, joissa käydään läpi niitä mahdollisia tilanteita, joissa niitä haittoja voi syntyä. Toinen tärkeä näkökulma on se, että siellä anniskelumyynnissä ja vähittäismyynnissä opetellaan tunnistamaan ne semmoiset hankalat tilanteet, joissa heidän pitäisi tehdä sitä ikärajavalvontaa ja kieltäytyä myymästä niistä näille selvästi päihtyneille. Ja miten niistä voidaan selviytyä kunnialla ja sitä kautta sitten tehdä laadukasta, vastuullista työtä siellä puolella. Pakassa ihan keskeinen elementti on se, että kansalaiset on mukana siinä muutostyössä. Tätä tehdään monin eri tavoin. Muun muassa esimerkiksi vanhempainiltatyön kautta osallistamalla näitä opiskelijoita mukaan ostokokoetilanteisiin, ravintoloiden asiakasarviointeihin ja niin poispäin. Ihan keskeinen juttu siinä pakassa on, että sitä tehdään yhdessä. Siellä on mukana ne paikallisviranomaiset, päättäjät ja toimijat, elinkeino, järjestö, media ja ne kansalaiset yhdessä. Ja niiden toimintaa sovitetaan yhteen. Sitä kautta saadaan tuloksia. Pakkaa me ollaan tehty aika paljon töitä THL:ssä. Meillä on laajat verkkosivut, meillä on erilaista materiaalia käynnistämiseen niin kuntatoimijoille kuin sitten myöskin sinne elinkeinopuolelle. Ja me ollaan järjestetty myöskin tänne kuntapuolelle nyt syksyn aikana työpajoja, joilla he on saanut nyt sitä pakkatoimintaa sitten käyntiin siellä kunnissa. Ja kansallisesti me pyöritetään tällaista pakkakehittäjäverkostoa, johon on uusien pakkapaikkakuntien ja niiden kehittäjien helppo liittyä mukaan. Ja haittojen ehkäisystä lähiyhteisöissä, tästä nostan esiin ihan muutaman. Sieltä tuli merkki. Odotin sitä. Se oli jo toinen kerta, kun mä en tiedä, että mitä se, oliko se tuommoinen lievä merkki vai? No niin, mutta hyvä. Eli lähiyhteisöissä, siellä on keskeisessä roolissa on tietysti nämä eri ympäristöt. Varhaiskasvatuksen tehtävä on tunnistaa tilanteet, joissa vanhemmilla on ongelmallista päihteiden käyttöä ja sitten siihen puuttua. Eli käytännössä yhteiset käytännöt sille puolelle. Oppilaitoksissa oppilais- ja opiskeluhuollolla on ihan keskeinen rooli ja siellä on terveellisyyden turvallisuuden tarkastukset, jonka osana esimerkiksi pitäisi tsekata, että löytyykö sieltä koulusta seurantajärjestelmiä näihin asioihin, onko ehkäisykeinot ja puuttumisen keinot sovittuna. Työpaikoilla päihdeohjelmat pitäisi olla laadittuna ja vapaa-ajan ympäristöissä on todella monta mahdollisuutta puuttua näihin asioihin. Esimerkiksi linjaamalla juuri näitä saatavuuskysymyksiä, joita mä tässä toin esille, ottamalla liikunta- ja urheiluseuroissa käyttöön, reilun pelin ihanteet ja tavoitteet tähän liittyen, päihteetön pelikenttätoimintamallia edistämällä siellä. Ja
ja ylipäätään tarjoamalla sitä päihteetöntä vapaa-ajan toimintaa lapsille ja nuorille. Ja nyt mä oikeastaan viimeinen slaidi on, että mä heitän vaan haasteen teille kaikille, että miten sinä itse asiassa voisit osaltasi edistää muutosta sieltä ikävälästä, jota me katsottiin aikaisemmin, tähän kivalaksi, joka on päihteettömämpi. Kiitoksia.